ei kai enää tarvitse kuvata mitään. Poikki, poikki! Kyllä poikaseni, meidän on nyt saatava tämä purkkiin. Koko Amerikana tämä minun mestariteostani. Mutta haistatteko tekin tämän? Aivan kuin sieniitiöitä olisi ilmassa. Ja mikä minun suolen mutkia niitä nää vaivaa, nehän ovat aivan ristissä. Tuokaa joku hopea veteni. Ja mikä sinuakin oikein vaivaa? Tokenehan siitä lihasparkani. Ei, kyllä minun on mentävä jalkapohjien painantaan. Menee aivan suunnitelmien mukaisesti.